Nyt saatiin mittaustulokset selville, kuinka monta Scovillea Kamikatse-kastikkeessa oikein on. Kamikatse-kastikkeen tulisuushan muodostuu Scorpion chilistä ja Cayenne-pippurista, ja noin laskennallisesti teoriassa siellä pitäisi olla jotakin 100 000–200 000 välissä olevaa Scoville-määrää. Scoville-testauksiahan ei Suomessa tehdä ainakaan meidän tiedon mukaan, ja siksi on ollut vähän haastava mitata, että kuinka paljon tuossa Kamikatsessa sitten oikeasti Scovilleja on. Alkuvuodesta meidän Tuomas kuitenkin löysi tuolta Briteistä tämmöisen mittarin, joka mittaa elektrokemikaalisesti Scovilleen määrän eri tuotteissa, kuten esimerkiksi kastikkeissa. Jos tuo mittari ja aihe kiinnostaa enemmän, niin tuolta Zimmer Peacockin YouTube-kanavalta löytyy aika paljon videoita, missä se testaa eri aineiden tulisuutta tuolla samalla mittarilla. Me tehtiin tällä mittarilla noin 10 testausta meidän Kamikatse-kastikkeelle, ja saatiin aika laaja kirjo eri Scoville-määriä. Matalimmillaan siellä tuli noin 30 000 Scovillen lukuja, ja korkeimmillaan semmosia 80 000 Scovillen lukuja. Kamikatsen koostumushan ei ole tasainen, vaan siellä leijailee niitä pieniä Scorpion chilin palasia. Sitten se tulisuus määräytyy varmasti senkin mukaan, että minkälainen satsi sillä pipetillä sattuu siihen lukijaan tulemaan. Sen takia me otettiin 10 näytettä, että sieltä varmasti semmonen keskiarvo löytyisi. Näin me ainakin se itse järkeiltiin. Toki aina on mahdollisuus, ettei me vaan osata tätä käyttää. Jos Dabompissa on 135 000 Scovillea, niin voisiko tuo olla kuitenkin ihan sitten linjassa siihen? Mitä mieltä te ootte? Näyttikö tämä mittari oikein ja saatiinko me oikeita tuloksia? Jos otatte vaikka vierekkäin Dabompia ja Kamikatsea ja maistelette vähän, niin onko se Kamikatse noin puolet sitä Dabompin tulisuudesta?